No niin. Katsotaanpas vähän tässä autoa. Ei tää siisti oo. Heti niin. Korjaustöissä. Oikeastaan huoltotöissä. Niin, niin tää tiettiin. Niin. Tähän tiedetään, mikä tää tämmönen, auto on. Tämmönen remmi vaihdetaan tähän. Joo. Semmosta pientä. Ja tämähän on minun uusi auto, eikö tää nyt aika uudelta minun mielestä näytä? On, että... tää on uuden karhe. Mutta tää on semmonen, mitä minä hain. Tosin tila-auto kyllä hain kanssa, mutta sitä ei löytynyt. Mutta löytyi vähän varmaripaku. Kyllä, hyvin. Hyvin hyvä. Tätä vähän sipsitään, niin tästä tulee vielä hyvää. Tuo vaihdetaan tuosta. Ja... ei tää paha oo. Ei oo penkkejä siinä kiusana. Joku se pii kävi auton kaahtomassa. Viruttele. Voisihan se joku säikähtää tämmöstä paljon ajettu. Eihän tällä ole ajettu kuin 600 000 vähemmän kuin edellisellä. Niin. Tämähän on paljon vähemmän ajettu. Niin. Sepä se. Oikeastaan vähän yli 600 000 vähemmän. Niin. Onhan tässä vähän sulla hitsattavaakin pikkusen. Oikeastaan aika pieniä nyt tässä vaiheessa, mitä on tiiässä. Niin. Mutta... jakoremmi on vaihdettu kohta. Ja... joo, siitä nähdään huoleton peli on sitten. Sitten ajella. Hyvä no. Tää ajella oli. Hyvin, ihan volkkarit on ajella. Joo. Nyt tulee auto piha. Muolarmestar tullu. Se pyörtyy, kun näkee tämän minun auto. Veli sanoi jo eilen, että mikä raato tuolla äitin pihassa on. Minun autohan se oli. Minun uusi auto. Keetassissa on raadossa. Ainakin tämä on ihan hyvä. Minä tykkäsin heti tästä. Kyllä sitä. Heti ajolle. Kyllä siitä peliin. Ulkonäöthän myös saadaan aina laitettua. Siinä ei ole ongelma. Niin. Vähän viksaille. Pientä semmoista. Pitää kohta ne ostokset kantaa, siinä on semmoista... joo, pitää viiä. Tuo vähän tuonne hahmolle. Ei se jakoremmin vaihtokaan niin hirveä. Aina sitä vaan kysyy autosta, että no, onko jakoremmin vaihto. Se on vähän semmoinen tympei lähinnä. Niin. Ei näitä kyllä huvikseen. No ei huviksi. Okei, tuon viritillä. Jaha, tulit siihen ihailemaan minun uutta autoa. Sitä kuule sietää ihailla. Aha. Älä kato tuolta puolelta. Näkyyhän tuo sullakin viietti oleva. Myynnissä. Myynnillä ja Opelikin näkyy oleva. Eikö mahu? Eikö mahu? Onpas tuohon pieni apumerkki, niin näkyy helppo. Tarvii hihnan läpi kahta. Se pitää pikkusen pyöräyttää. Miksi ei panit sen siihen? Sopivasti on pienessä ponneessa tuo. Ai niin kuin se tuo yhden kohdalla on. Mm. En nähnytkään tuossa, kun kiilti tuo. No, nyt se tuolta pomppii. Sieltä lähti. Johan on pirullinen.
No en mie ihmetellä, että ei aina kehtaa vaihtaa. Onko se mukaan liian lyhyt? Eikö se liian lyhyt liian? Heti katke vaan. No, vielä se tuolta pomppas. Pitääkö vielä? Tuossa on sen verran tuon reunussa vähän sitä tuota. Onko sitä kiristetty yhtään? Mitäs paljon kerralla on? Antaako se vähän väliä sitä? No ei ole paljon sitä kiinni. Se ei ole ihan hampaalla tuossa. Siitäkö se johtuu? Tässä on hampaa. Sitä vähän pyöräytä. Tuolla se on se hampaa. Nyt alkaisi olla lähellä. Se ei ole ennen periaatteessa karkko. Ootko varma? Kun se pitää kun pyöräätte nyt samaan suuntaan tuokin merkit. Eiköhän neljäni. Jotakuin. Tiedäkö tuo pysyy tuo hihna tuolla? Se tippuu, jos se ei pysy. Ja sitten moottori ajoa. Tuleeko se tuo pyöränä tässä? Hyppäkö vielä alhaalta tuossa? Tippuus. Mitäs tämä hihna on? Eikö tuokin vaihdettava? Ei, kyllä se on ihan oikeassa merkissä. Siihen se sattuu. Hyvinkin joo. No mikä tässä on? Täällä on hintalappu. Joku vanha. Akussa on hapettuma vähän. Näkköhän miten? Se on varmaan olla vanha akku. No kyllä se. Kyllä se käpi siihen. Kyllä kyllä. Tää voi kiristellä se. Ja nyt oota, laitat sen vielä ekana vai? Viiänkö ensin kamat? On jahan myö tuossa, onhan tässä jo touhuttu. Mie tota niin, teen nopeesti jotain syömistä ja... Te ruvetaan maton pesulle nimittäin sitten. Eli se on? Se on tehtävä tänne. Eilen pani jo likoon, niin olisi pitänyt eilen pestä, mutta... Enpä kerinny. Mikä on kyllä päässyt aatosan vaatikkia, on niin puhtaan näköinen. Niin. Tääkö se oli sulla myynnissä? On siisti. Voi voi. Ei on miu auto ihan noin siisti. Tää on kyllä tosi siisti. On todellakin. Mitä sinä teet? Mitä sinä teet? Pii. Mäu. Mäu, mäu, mäu. Joo. Sä ajat tuon auto tuosta ja lähtee viemään niitä ostoksia. Niin, sillä välin kun matot valuu. Tässä on siirretty ne kuivamaan. Ja laitettu seuraava tilanne. Niin mennään katsomaan, mitä täällä on tehty. Miltä se vaikuttaa? Tämä vaikuttaa aika valmiilta. Valmiilta tapaukselta. Täällä on viimeiset hässäkät laittu paikalla. Niin. Joo.
Etiä nuo leuvat loksahtu riittävästi, että saisin yhden lemmarin vielä paikalla. Joo, eli nyt tähän niinku on jakoremontti tehty. Sitten joskus tässä tullut tietysti se öljynvaihto ja suodattimen vaihto. Sitten tuon toisen tuommoinen lokaarin vaihto. Sitten pientä fiksailua vielä. Silloinhan tää on hyvää. Sittenhän tää on hyvää, eikö vaan? Melkein täydellinen jo siinä vaiheessa. Se on hyvä, ellei täydellinen. Eihän tää mikään uusi ole, mutta eipä tässä olla uutta ostettukka. Päinvastoin. Myöhän ei haluttu uutta, tai siis mie en halunnut. Etkä siekkä. Meillä on se raja siellä. Siinä 2000 huitteella. Siinä on se raja. Joskus on ollut vähän uudempiakin, mutta ei ne ole kauan meillä viihtynyt. Mä oon yleensä lähtenyt melkein samaan tien. Joo. Kokeilepas mitä se sanoo. Joo, katsotaanpa. Joko mie uskallan käynnistää? Ihan uskallan käynnistää niinkin. Lentäkö osaat moottorista tonne taivaan tuuli? Mitä? Onkohan tää nyt radio hiljalla vai millä? Vol 0. Joo, minun pitää kyllä... Siis Onko tää varmasti Vappala? On, sitähän... Ei se lähde minnekään, kun on vielä toinen pyöräkin puuttu. No se yhdellä pyörällä. Kolmella pyörällä se seisoo nyt. Ei oo hehku. Tarttuu. Hyvinhän tuo startta. Mistä sinä kuulet, että ajoitukset on oikein, jos, niinku, jos pitäisi kuulla? Kuuleeko ne jostain? Sehän on ihan Volkarin normaali se vei. Niin. Minusta tässä on hyvä ääni. Tästä hävisi pieni semmoinen rällätys nyt poikkeen. Hävisi rällätys. Kuivia niitä kiristyspyöriä. Niin. Minusta tämä käy pehmeämmin. Näyttää vieläkin yhtä nestettä. Pissapojan nestettä. Joo. Eli tämä on tämmönen tää auto. Tää on ihan tavallinen Volkkari. Golfi. Mitä mulla on ennenkin ollut näitä golfeja. No itse asiassa melkeinpä. Mikä vuosi mä olin, mulla se vihreä golfi oli? Mikähän se oli? Oiskohan se ollut joku 97 tai joku. Niin muuten taisi olla 97. Se pikkusen ehkä oli vanhemman aikana. Se oli edellistä korjaa kuin tämä. Niin jotenkin mulla on semmonen olokas. Joo, mutta niin tosiaankin tää on vuoden 2000 Volkkari. Kilometrit näkyy siellä, hyvästi sisään ajettu. Harvemmin me on ostetta alle 500 000 ajettu. Jopa se on Starletti on kyllä. Ja käännetään. Niin kuin näkyy, niin pakettiautoksi rekaattu diiseli. Eli halpa verroinen, sehän oli yksi kriteeri. Kriteeri tähän oli halpa veronen diiseli, se oli niin kuin toiveena. Toiveena oli tila-auto, mutta sitä ei löytynyt. Mutta seuraava vaihtoehto oli farmari, että me saa islandboxit ja kaikki kamani sinne. Ja sehän se sitten löytyi. Ja ihan löytyi täältä Kummusta. Ihan löytyi täältä Kummusta tää auto, että... Oi. Mä nyt sanois, että kun mä vielä vähän putsalen tätä sisältä, niin ei tää nyt niin pahan näköinen oo. Siis siistevön. Mulle välttäis vähemmänkin siisti. Mutta kyllähän mä sen nyt kerran putsaan. Mä yleensä hirmu monta kertaa auto ja rupee putsailemaan. Aina sanotaan kerran vuodessa. Tai myyessä. Niin. On auton puhistus. Tuossahan pientä on tuommoista jälkeä. Pientä pitää olla. Joo. Sitä mä etkö mitään nyt vuotavankaan. Joo. Ainakaan kuulokäynnilleen pitää sitten kahtoa, kunhan sille enemmän ajattaa.
Joo. Ja tuo vielä tuo loukalla. Niin sinne kun Stefan oli. Stefan juttu. Tuossa ja... Joo. Entinen hiihna on siinä. Ei tämäkään nyt silleen niin pykinyt ole, mutta... Joo, no mutta onpahan se kuitenkin vaihdettu. Niin... Joka tapauksessa joo ja tuota... Kuitenkin se yksi pyörä oli niin huono. Ristin pyörä oli vähän kuiva yksi. Joo. Nämä isommat pyörät oli ihan ok, mutta yksi pikkupyörä piti kyllä aikamoista rollotusta. Joo. Ja taisi olla itse asiassa tämä. Sekä se. No pitähän tuo. Tämä on vähän semmoinen kuiva. Kuiva. Se on kuiva. Joo. Siinä on vaihto lokaali siihen. Metallikon mukaan ei ole vielä tiellä. Joo, sulla on vielä näitä nyt jäljellä. Niin. Nyt kun vaan tulisi ilmoja, että nythän se on saa, että luvannut. Sitähän se on koko ajan luvannut, eikä me ole uskallettu niittää, mutta tota, nyt sitä kai pitäisi olla jo ihan oikeasti tulossa. En tiedä, tuleeko ikinä. Koska on puolta päivää. Kyllä se ihan... Puolta päivää tullut koko ajan tässä, mutta... On. Vaikka on luvannut vesisaan. Kyllä. Kyllä se ihan autota minusta näyttää. Olisikohan tuohon mitään tota... pölykapseleita meillä, joita maalata. Pölykapseleita voisi maalata jollain värillä. Esimerkiksi pinkille. Enpä nyt tiedä. Maalanko vai millä pölykapselit? Mutta olisi ihan mukavat pölykapselit olla. Joo, kyllä minä luulen, että jos tää suinkin nipussa kestää, niin tällä me saatan ajaa pitkään. Tää on sen tyyli auto. Sen tyyli autoja. Eikä ihan konkurssi tullut ostaessakaan. Sehän on silloin hyvä. Suohan nyt tuota, suurin piirtein siihen rahaa huolettu, kuin mitä olisi niin tuota, katumaksusta vähän sieltä ehemmästä, joka olisi ollut kuitenkin huoltoon. Niin, ehemmästä ja se, että kuka sen on huoltanut, mie en luota kehen vaan, mie en luota vaan sinnuun. Veljen voisin kanssa luottaa, mutta se ei paljon muille tee. Eihän se kerki. No mitä se huuttaa siellä? Mitäkä? Huuvatko siellä hiiriä tulemaan? Kyllä kureet huutin muuten paljon tänne. Ne on tuossa ihan pellon nurkassa. En tiedä, onko ne nytkin? Ne on tässä piti iltaa. Ai jaa, kun hirmu huutoa tuntuvat pitävä. Onko ne on tässä ihan lähellä tuossa? Ai jaa. Pitää hipsitellä. Varjovasti mennä. Tässä kyllä näy mitään. Yksi siellä kahto. Onko ne siellä? Ei ne varmaan enää ole, kun eivät kerta huuva. Kun minusta ne huuti ihan pitemmän aikaa. Huudoja, mitä liian huutanneet. Onkohan niillä pentuja vai ei, kun silloin näytti, että kun kolme kulki, että oliko se yksi pentu. Se olisi ollut kyllä aika iso ja ei niitä enää ole. Ei ole. No ei ollut kurkia, ei. Ei ollut. Ei ollut. Mitä sinä? Mitä? Niin. Ja on. Pieni kissa on. Niin, pieni kissa on. On. Lähettähän tuonne autotyömaalle. Ai, puri minun jalasta. Ja puritko äitiä jalasta. Puritko? Niin kuin se haluaa vaan nyt, että häntä. Häntä on tässä nyt häntä. Häntä on siinä. On. On se. No, mitä siellä? Äsken kyllä annoin ruokaa tai joku aika sitten.
Niin, sivukariin meinaa mennä. Innostuu, kun häntä on tuolle. No, kahtelehan hiiriä. Joo. En tosiaan kavitis tarrettia ottaa aion, kun antaa se nyt olla siellä. Tässä on se starlettikin jossakin välissä pestä. Niin. Ihan vaan siksi, että kun se on nyt pölyinen, niin puhistus vähän. Sen verran ottais. Vesipumppi. Näytäpäs minkä näkyy. Sekin on se entinen. Tämä on entinen. Joo. Uusi on sille nyt paikallaan. Oh, tuon näköinen. Uusi oli metallisiipi, niin tämä näkyy muovisiipi, niin tämä vanha. Kumpi on parempi? Sitä ei tiedä, kumpi kestää paremmin. Kai se metallinen on vahvempi. Niin. Onhan tuo toiminut muovinen. Hyvinhän tuo on toiminut. Sitä väheksymättä. Voihan se muovi joskus olla vahvempi sitkeämpi kuin metalli. No voihan se olla parempikin ja tietty asioita on. Niin. Niinpä. Mou. Sillä kuuluu vaan. Ei ne ollut enää ne kureet. Hei, tuohon oli muuten laivakuvat ja minun käsittääkseni tuli viestikin, että saa näyttää. Niin minä paan tähän videon loppuun. Videon loppu. Oikeastaan minä katsonkin tuolta, onko vielä muita juttuja lukematta. Niin. Joo. Sähköpostissa sinne aina tulee NS-kirjeitä. Niin, niin mitä voi pilueskella. Minäpä katson tähän videon loppuun tulla sisällä, kunhan on pessinyt nuo matot. Minä lähden nyt jatkamaan sitä matonpessua. Kiitoksia tähän asti hommista. Nyt sillä uskaltaa jo ajaa, kun on tuo vaihe. En kehannut tänään vielä ajella sen takia, että on se aina riski, kun ei tiedä noista. On, uskaltaa ajaa. Uskaltaa kato ajaa, jos ilkiin jää noilla ruosteilla. No miehän ilkeen. Mulla ei ole mitään ongelmaa sen asian suhteen. Mie ilkeen ihan mitä vaan. Olla se just mitä on. Joo, mutta tosiaankin tuo starletti pitää. Se on aika pölyisen näköinen tuolla käynnissä. Pitäis pestä. Voi vaan, kesä on ihana ja kukat on ihania. Hirvittää ajatus, että kohta tulee talvi ja kylmä. No niin. Nätit nää kukaat. Jossakin luvi, että elokuu voisi olla lämminkin. Elokuussa. Eihän nyt kovin lämmin. Aika viileä on nyt ollut. Olisi se kiva, jos olisi lämmintä. No niin. Nyt minä luen tästä sähköpostista niin tämmöstä. Että hei sinne ja Artsi. Oli keskustelua, minkälaisesta veneestä moottori oli lähtöisin. Tässä on muutamat tiedot kuvien kerran. Eli teräsveneen rekisteröity 12 henkilölle, pituus 10,60, leveys 3,30, paino 7500 kiloa. Ja terveisin Seppo on tämmöisen laittanut. Joo. Eli joka toi moottorin, niin katsotaan ne veneen kuvat. Niin tuossa käännän kunnolla sen tosta. Katsotaanpas vielä pitää. No, näin se. Eli tämmönen hienous. Tämmönen ihan iso vene. Tässä oli toinenkin kuva. On vissiin parempi näinpä sitten tämä kuva. Katso, tälle. On aika upea vene. Joo, vene on kyllä hieno. On, tuossa on kyllä ollut mukava reissata. Mm. Ai hyvät hyssykät. On. Menneeseen liittyen sen verran voisin vielä sanoa, että tuossa yksi päivä askartelin sen verran, että kokeilin sen moottorin pyörimmään sen. Ai jaa, minä ajattelin, että laitoin sen meidän venneeseen. Ei, ehkä ei. Upposko kovene. Joo, mutta se on vähän semmoinen aika suorastaan jäykkä kiinni ja semmoinen ei oikein niin kuin jaksanut kunnolla tartilla pyöritte. Jaa. Mutta sain kuitenkin sen verran pyöritetty, että sain sen ilmattua ja se siitä sitten kuitenkin höksätin pyörimmän. Jaa. Käytin sitä vähän
vähän aikaa tuossa, mutta tuota, niin. Kyllä se pyörii kaikilla. Joo, joo. On se niin kuin silleen, eikä se nyt mitään laakeriääniä kyllä anna. On siinä öljynpaineetkin, mutta tuota, huohottaa jonkun verran, että kyllä ei se ihan terve ole, mutta niin. On siinä osia hyvin, niin kuin olikin puhe, joo. Että siitä varmaan niin, saa kaiken näköistä. Niin, voi pihonkin sitten ottaa osia. Joo. Eikö se ollut tuota se, särkynyt se vene silloin? Niin, mutta se on sitten tietysti vielä mysteeri se, että kun tuota, sinne öljyn sekkaan on mennyt sitä vettä, kun nehän mulla nyt vesiä siinä ollut, että vieläkö se vuottaa, onko sinne lohkossa sitten vielä jotain häriä? Joo. Mutta sitten, tuota, no mie taas en tiedä sitä, että saako tätä viestiä lukkeen. Mutta tuota, viestin kirjoittaja kirjoittaa, että sen luen vaan tälleen vähän niin kuin ympäripyöreästi. Mm-hmm. Enkä sano, kuka tätä on lähettänyt. Mutta tuota, sen verran voi sanoa, että on Varpasjärveltä Pekka lähettänyt tämän viestin. Mm-hmm. Sillä on varmaan useampi Pekka, niin ei tuota... On niin henkilökohtainen. Tota, sanoo vaan silleen, että tota, heippa järjestävä seura. Ja sanoo, että kansalaiset on laittanut meille kuvia konepäiviltä ja laittaa sitten yhden kuvan myöskin. Ja toivottelee hyvää kesää. Kiitos Pekalle kuvasta. Katsotaanpas tässä. Tämmönenhän tää on. Hyvää kesää meidänkin puolesta. Hyvää kesää meidänkin puolesta. Ja Arttihan se siinä... Hyvin hymyilee uuden autonsa kyyvissä. Hyvä kuva on. Hyvä on kyllä hyvin onnistunut. Joo. Tämmöisen kuvan on lähettänyt. Tätä tämmöistä postia ollaan nyt saatu. Ja tuota, eipä tässä muuta. Auton korjuu varmaan jatkuu sulla huomenna. Ja... Joo, kyllä. Eipähän tuossa nyt hyvin mahdottomia ennen loppujen lopuksi. Niin, laittaa se lokaari siihen. Ja... Lokaari pitää vaihtoja. Sillä sitten kuitenkin... vähän katsella pieniä pisamia piiloon sitä. Kyllä, sillä kuitenkin voi ajella nyt sitten huoletta, niin ei ole mitään. Joo. Ei ole mitään hättää, eikä tarvitse ottaa tuota Toyotaa tuolta pois. Antaahan nyt Toyotan levätä, ettei maalit kulu. No niin, tää vaan pestä se. Niin. Nyt se joutaa tuo pesuri tuonne. No niin, silleen. Piiron vaiko se pientä koira? No! Viirovaako se pientä koira? Viirovaa. Niin. Pientä koiraa viirovaa. Katsot huitoja. Suu käy koko ajan. Elä putto. Voi tuota pientä. Veetänkö hammaskoukku? Ai, kumpi voittaa? Pieni koira on niin onnellinen. Oho, elä tipu. Niin, se on onnellinen. On se. Pieni tassukka. Hiekkaset tassut. Onko hiekkaset? Ihana pieni koira. Au! Voi elää tipu, elää. Ei, nyt pitää lopettaa.